olemme päässeet Tsarillaan. Ja siellä pitäisi olla meillä 957 burgerit. Se on nyt tästä eteenpäin siellä listalla kenen tahansa nautittavaksi. Mutta kyllähän meidän pitää testata, että minkälainen se on ennen kuin ruvetaan niitä meidän lähetyksessä kuulijoille jakaa. Ja nyt on laadunvalvonnan aika. Tulkaa mukaan. Morjesta. Morjesta. Syömään tulossa. Me puhuttiin kuvia, että tää on ehkä kaupungin parhaan 957 burgeri. Kyllähän se pitää paikkansa. Mitä se pitää sisällä? Se pitää sisällään pekonia, jauhelihapihvin ja sektorkastiketta, tomaattia, salaattia, ranuksen kylkeä. Ja oli just sanomassa, että tulee ranut siihen. Totta kai. Kuulostaa hyvältä. Otetaan sellainen. Otetaan sellainen. Käykää pöytää. Kiitos. Tänne oli tilattu näitä 957 burgeria. Kyllä! Ai. Kiitos. Silmin syötynä heti 10 burgeria. Tästä tulee maailman paras palkinto meidän lähetykseen. Nyt kun te mietitte, että mitenkäs näitä nyt pääsisi sitten syömään ja testaamaan, niin yksi erinomainen tapa on osallistua meidän kisoihin. Seuraa meidän somea, lähinnä Facebookia. Sä voit voittaa itsellesi ja kaverille lahjakortin 957 nimikko burgeria syömään. Stay tuned! Tää on mehukas, tää on hyvä makunen. Tässä on tosiaan tarpeeksi makuasti, jos vielä heittää vähän Hellfirea tähän näihin, näihin ranskalaisiin. Niin on, että tää toimii. Se täytyy sanoa, että yksi huomio, nyt tässä huomataan, että toiset syö niin possut ja toiset syö tällainen siististi. Se on tämmöinen yksi havainto tässä. Mutta sitten se, että jos niinku välttämättä jotain nyt niinku ikävämpää puolta haluaa hakea, niin tämä on niin hyvä, että ei oikein malta keskustella tässä syömin lomassa. Tämä menee vähän niinku mättämisen suuntaan. Vaikka se puhuu ruokasuusta, niin kuin minä.